Oho, ti myöten hiiri kola. Mitäs tänne kuuluu? Kaasuvan. Oho. Sinne on tehnyt hiirikolo. Mutta. Sinun kamina talvella ja kaasupullo. Sänky on siinä. Mitäs tää? Kilikolimaali. Niitä me ei tarvita kyllä. Siinä on kaminan alusta. Kusipullo ja pöytä ja... Jaha, tonneko hylsyt pistet? Mä luulen, että siellä ei ole eristetä lainkaan. Jos joskus on ollut, niin alkaa enää. Täytyy vähän suunnitella täällä. Tuossa on ainakin tuo mun hyvä piakkariosuma. Tuonne jonnekin sä ihäytä. Rusakkoa taas sitten. Täytyy vähän katsoa, mikä on meininki. Tää on vaan parasta. Tämä vanha luuta. Noin paljon, kato. Hiiri pupertanut täällä. Kesän aikana. Tuolla on tuo reikä, mistä se on tullut. Mun täytyy ostaa killeri siihen. Se saa kylmät. En tiedä, täytyisikö tähän ostaa koko lattia matto. 1,30 m leve. Saa se 1,50 m varmaan olla. Ja tuo... 3 pitkä. En tiedä muuten näettekö tästä, mutta... Ette varmaan kun häikäs valo päällä muuten, tai mikä tuo? Ei mitään tarkene. No niin, kämppä on siivottu. Kaasupullo on täynnä ja tuolla on lämmitin. Mä en muista, oliko tuo iso lämmitin mulla täällä viime vuonna. Kattokaa, mulla ei höyrykään meikäläisestä. Mun on vähän lämmin. Vaikkei mulla ole aluspaita alla tällä haalarittelulla. Kyyhkysen kuvakki on siellä. Saisi viedä kyllä muualle. Joku toinen kerta. Kurkataan siellä. Tonne kun ei äsken nähty mitään. Siellä on omenoita ja suolakiveä. Tuolla on riistakamera. Nähdään käykö mikä. Se on heipat täältä. Rusakkopaikoilta. Tullaan joku päivä kyttäämään.